Hyvää aamupäivää vaan minunkin puolestani. Olen Niina Remsu, projektikoordinaattorina vielä sellaisessa yhdessä hankkeessa, joka on olemassa. Eli Kaste kakkoslasten kautta vielä on muutama hanke jäljellä. Kuinka moni tietää, että vielä siitä huolimatta, että vuosi sitten suunnilleen oli juhlapäätösseminaari, niin Kaste kaksi kaudenkin lapsihankkeita on olemassa. Okei, muutama. Hyvä. Joo. Kun lupaudun tähän nyt puhumaan, niin olin kuvitellut tulevani puhumaan jostain hieman muusta, kunnes sitten tarkistin tätä otsikkoa ja aloin mietiskelemään, että mitähän mä nyt sitten teille kertoisin. Ja nyt kun kuuntelin näitä edellisen työpajan koonteja, niin voin sanoa, että en ehkä tule mitään kauhean uutta teille kertomaan, enkä myöskään antamaan mitään vastauksia mahdollisiin kysymyksiin, vaan ehkä vahvistan toivottavasti ainakin niin näitä samoja seikkoja, mitä täällä on jo havaittu. Tosiaan siis tämä hanke, missä mä työskentelen, on Iloa vanhemmuuteen lapsiperheiden toimiva palvelukokonaisuus. Tässä on ehkä otettu vähän etukäteen sen tyyppisiä askelia, mitä nyt tässä LAPE-kärkiohjelmassa pyritään tekemään. Nämä meidän hankkeen tavoitteet on hyvin, hyvin yksi yhteen, mitä tässä LAPE-hankkeessa on. Toki rahoitussumma on huomattavasti pienempi, eli me pyritään toimimaan 7 kunnan alueella ja 466 000 on ollut budjetti siihen, mitä sillä sitten saa. Mä hyppään ton kohdan nyt yli. Niin tässä te näette mukana olevat kunnat, siellä on muutama keskisuuri 50 000 asukkaan kunta ja sitten on muutama aika pieni, esimerkiksi Askola puhutaan 5 000. Kokonaisuudessaan siis nyt kun tämä LAPE esimerkiksi on, ajatellaan maakunta-alueina, niin tässä meidän piskuisessa hankkeessamme on 2 maakuntaa, eli meillä on Länsi-Uudeltamaalta mukana Lohja ja Hanko, ja sitten muut oikeastaan keskittyy itäiselle Uudellemaalle. Kokonaisuudessaan nämä tiedot perustuu nyt siis Tilastokeskuksen 2015 vuoden tilastoihin. Mä en ehtinyt tutkailla uusimpia, mutta ehkä hirveästi väestöpohjassa ei ole tapahtunut muutoksia. Eli puhutaan noin 200 000 asukkaasta, joista noin 20 000 on alle 10-vuotiaista. Ja tämä hanke keskittyy alle kouluikäisiin lapsiin ja heidän vanhempiinsa. Resurssit näette siinä, ja mitä sillä sitten on saatu näin käytännössä ihan niin kuin henkilöstöresurssia, niin se tarkoittaa, että siellä olen minä, yksi aina kokopäiväinen, ja sitten on Lohjalla ja Kotkassa 50-prosenttinen projektityöntekijä. Sen sijaan työajan siirtoja, nyt kun tutkailin, tuossa laitettiin maksatushakemus juuri eteenpäin, niin se tarkoittaa, että hankkeeseen on osallistunut reilu 40 henkilöä työajan siirtoina. Kuka sitten milläkin prosenttiosuudella, en lähde niitä tässä sen enempää selvittelemään. Mutta nyt kun mä huomasin, että otsikoksi oli laitettu, miten mahdollistaa helppo pääsy palveluihin, niin mä aloin tutkailemaan tuossa vähän niin kuin, että mitä nämä palvelut niin kuin yksilön näkökulmasta on. Ja mä lähdin oikeastaan ihan niin kuin itsestäni liikkeelle, koska niinhän se on, että kun meillä joku tarve tulee, me puhutaan vanhemmista tai me puhutaan lapsista, mutta me ollaan jokainen oltu jonkun lapsi tai ollaan edelleenkin, ja meistä jotkut on myös vanhempia. Eli se on niin kuin meissä itsessä myös se tarve täällä länsimaissa tulla kohdatuksi palveluissa. Ja mun ensimmäinen kokemus, mä en siitä itse muista mitään. Mä lähdin niin kauan, kun mä mietin, että mikä olisi se kohta, missä mistä mä lähtisin. No mä menin sitten niinkin pitkälle kuin siihen, että mä en ollut edes syntynyt vielä. Se on mun ensimmäinen kokemus. Mä en siitä mitään muista, mutta mulle on kerrottu. Tämä tapahtui sillä tavalla, että oli kesä
Ja oli näitini vatsassa ja päätin sitten kesäjuhannuksen tietämillä tulla ulos, vaikka laskettu aika oli lokakuussa. Ja mitä siihen? Tämä tapahtui vuonna 1968. Mitä silloin tapahtui? No, äiti kiidätettiin sairaalaan Keski-Suomessa ja mitä hän sai? Hänet makuutettiin sinne ja 3 kertaa päivässä lääkekonjakkia. Ja tämä on mun ensi kokemus siitä, että kun joudutaan reagoimaan nopeasti. Mä en tiedä, kuin helppoa se oli, mutta se oli niin kuin nopeaa toimintaa, kun me puhutaan nopeista palveluista. Sitä mä en tiedä, kuinka monta päivää äiti siellä pötketteli konjakeissa, mutta tulin sitten vasta syyskuussa, en malttanut odottaa lokakuun asti. Seuraava kokemus, ehkä on siinä ollut muitakin, mutta seuraava oli se, että 70-luvun puolivälissä tuli eskarit. Ja no, mä en päässyt eskariin, mutta isoveli pääsi ja sen myötä minä jouduin omasta näkökulmastani päiväkotiin. Mä en olisi halunnut. Musta oli paljon kivempi hengailla himassa sen ikäisenä. Ja taas mä olin niin kuin palvelujen piirissä. Ja siitä lähti sitten se ura, koulu ja mitä kaikkea näin niin kuin mun henkilökohtaisena kokemusmaailmana. Ja siitä sitten jotenkin ajauduin myös sit yllättäen palveluihin, töihin. 88 ensi kokemus oli päiväkodissa. Silloin oli vielä vauvalat. Lapsia oli 6 ryhmässä. Siellä saattoi silloin olla 3-kuukautinenkin, niin kuin minun ryhmässä oli. Isot, he olivat 3-vuotiaita tässä päiväkodissa ja heitä oli 9 ryhmässä. Siitä on menty jonkin verran eteenpäin siitä kohdasta näissä palveluissa. Ryhmäkoot on suurentuneet aika paljon. No, siitä mä ajauduin sitten, kun mietitään palveluita, niin yhtäkkiä mä olin, kun opiskelin kovasti, niin sittenhän mä olinkin jo suunnittelemassa palveluita ja edelleen jonkin verran varhaiskasvatuksen puolella, yliopistopuolella, mutta edelleenkin lapsi- ja perhepalveluiden piirissä. Sitten hyppäsin järjestöpuolelle 8 vuodeksi, tutkailin sieltä kautta tilannetta ja sitten yhtäkkiä jossain kohti olinkin taas täällä kuntapuolella. No, se siitä, mutta että mä mietin, niin kuin, että missä kohti tavallaan, millä tavalla nämä palvelut on muuttunut, onko tarpeet muuttunut. En mä tiedä, kyllä mä luulen, että joka kohdassa sen, kun mä tarkastelin sitä omaa kaarta ja missä kohti tarvitsin mitäkin palvelua, en nyt alla sen enempää, tässä on aika kauan käyttänyt tähän, niin kyllä se, niin kuin se kohtaamisen tarve, halu tulla kohdatuksi. Niin se on ehkä se, mikä on määritellyt eniten sitä, milloin jos olen tullut kohdatuksi, niin se on tehnyt minun mielestäni jollain tapaa siitä palvelusta laadukasta. Niin kuin mä mainitsin silloin 70-luvulla, en halunnut sinne päiväkotiin, koska mulla oli paineita suoriutua siitä. Mä niin kuin ajattelin, että siellä pitää aika paljon suorittaa asioita, ja niinhän se olikin, kaiken näköisiä ihmejuttuja piti tehdä, jotain askarteluita, mitkä ei ehkä siinä vaiheessa kiinnostanut. Mutta mua helpotti. Siinä minun ryhmässä oli yksi aikuinen, joka osasi kohdata juuri minut ja sen minun tapani olla ja viettää arkea. No, se oli tämmöinen tunnustautuminen, mutta nyt sitten mä mietin tätä otsikkoa, niin mä tietysti kun tykkään sematiikasta ja kaiken maailman hiusten halkomisesta, niin rupesin miettimään, että mihin palveluihin olisi päästävä helposti. Että mitä ne palvelut on, mihin meidän perheiden pitäisi päästä helposti. Sen myötä mä rupesin miettimään, että mitä on matalan kynnyksen, kun me käytetään nyt sitä termiä. Mä en ole yhdenkään vanhemman vielä kuullut sanovan esimerkiksi minulle, että no, en mä oikein tiedä, mitä mä tarvin, mutta kyllä mä varmaan semmoista matalan kynnyksen palvelua. Niin rupesin sitten miettimään, että mitä ne on, miten määritetään matalan kynnyksen palvelut, tai että mitä ne sitten on, kun me puhutaan matalan kynnyksen palveluista. Ja vaikka tässä edellisessä puheenvuorossa ymmärsin, että ei ehkä näitä kriteerejä niin kauheasti tarvitsisi pohtia tai muuta, mutta kyllä mä sitäkin sitten tuossa mietin, että mitkä ovat helpon pääsyn kriteerit.
kuka määrittää, milloin pääsy johonkin palveluun on helppoa? Ylipäänsä niin kun mietin myös sitä, että minkä takia me niin kun käytetään tälle, että pääsy palveluihin, koska pääsyhän mun ymmärtääkseni tarkoittaa sitä, että joko pääsee tai sitten ei pääse. Ja niin kun, että pääsyssä on jotain enemmän kuin esimerkiksi saada palveluja. No, tämä on tämmöistä semanttista, mutta nyt mä toivoisin, että kun mä ajattelin, että mä piirrän tuohon yhden semmoisen kuvion, kun mä tykkään siitäkin, niin, että vähän aikaa keskenänne puhuisitte, keskustelisitte siitä, että mitä nämä, että mihin palveluihin meidän perheiden lasten pitäisi päästä helposti. Ja mitä ne matalan kynnyksen palvelut? Te olette edellisessä työpäivässä, mä en valitettavasti päässyt osallistumaan, olette ehkä näitä pohtineet jo ja joudutte nyt sitten ehkä uudelleen samaan tilanteeseen, mutta jos te keskenään vähän aikaa miettisitte näitä sanoja, mitä ne on ja mitä ne merkitsee. Meille ne työntekijöinä jotenkin me käytetään näitä käsitteitä, mutta sitten entä se lapsi tai perhe? Niin miten he ymmärtää? Et ihan siitä naapurin kanssa sit vaan. Jatketaan vähän eteenpäin. Nyt mulla on vielä pari diatos, mitä mä ajattelin, mutta tämän myötä, mitä te nyt keskustelitte, niin mulla jotenkin tuossa, tai mä kävin tota samaa keskustelua itseni kanssa toki vain, kun ei ollut ketään muuta, kenenkaan siinä sitten olisi käynyt mitään dialogia tai monologia, niin mä havahduin, että tässä, mitä me ollaan nyt tässä Iloa vanhemmuuteen -hankkeessa tehty ja mitä myös ajattelen, että Lape pyrkii tekemään ja on jo tehty Kasteen, ja siis eihän se niin kuin lähde tyhjästä, kyllähän tässä on niin kuin pitkä kehittämistyö perhekeskusta ja kaikkien niiden toimintamallien kohdalla niin taustalla. Mutta että meidän, niin kuin, kun mä tuosta kuvailin teille tota jotain 70-lukua, missä elin lapsuuteni, niin silloin ehkä vielä oli, ja ainakin nyt voidaan puhua, että vielä tässä ihan meidän lähituntumassa, niin palvelut on ollut niin, että on ollut niin kuin oma laatikko erityispalveluille ja sitten on oma laatikko peruspalveluille ja täällä on jotain harmaata mössöä ehkä välissä. Voi olla, että siellä on ollut järjestöjäkin tai jotain, mitkä on niinku niitä varhaisen tuen tai jotain sellaisia palveluita, mitä ainakin itse kun olin lasten ja nuorten kuntoutussäätiöllä, niin havaitsin, että siellä on älyttömän pitkä perinne sille, että on jo kehitetty niitä niinku sellaisia toimintamalleja, joista nyt ehkä kuntapuolella puhutaan enemmän. Mutta ne on ollut semmoisia malleja, mitkä on siellä toiminut, eikä niistä niinku hirveästi ole ehkä meteliä pietty kuitenkaan sitten syystä tai toisesta. Ja sitten asiakas on täältä peruspalveluista, niin kuin se on siellä pieni lapsipäivähoidossa tai koulussa tai missä hyvässä, niin se on sitten niinku lähetetty sinne erikoissairaanhoitoon, kun on havaittu. Nyt ehkä sanoin ilkeästi havaittu, että mä en tule toimeen tuon lapsen kanssa, niin silloin varmaan jotain sillä on käytöshäiriö vähintään tai jotain. Ja sitten se on lähetetty niin kuin sinne. Tämä on nyt siis graavia puhetta. Eihän se ihan näin yksinkertaisesti mene, mutta tämä on niin kuin semmoinen yksinkertaistettu ajattelutapa. Nyt mitä tässä tavoitellaan, niin on sitten se, että edelleenkin on ne erityispalvelut, ja nyt me ollaan trendikkäitä, puhutaan universaaleista palveluista, mutta nehän on aika pitkälle niitä samoja peruspalveluita kuitenkin, mitä jo aikaisemminkin ollut. Ja sitten sinne on laitettu tämä varhainen tuki. Ja tavoitteena ihan varmaan poliitikoilla ja kaikilla muillakin on, että täältä erityispalvelusta, koska se on kalliimpaa, niin sieltä saadaan vyörytettyä niin, että sen niin kuin resursointi, että meillä ei olisi lapsia niin paljon sen piirissä tai ainakaan siellä, jos ajatellaan tällä mallilla, vaan mieluummin niin, että satsataan tänne universaaleihin palveluihin. Ja mä haluan uskoa, että kyse on siitä, että siirretään palveluita, ei niitä lapsia eikä nuoria, vaan että tätä osaamista valutettaisiin tänne universaalien palvelujen lähituntumaan, mikä tarkoittaa
sitä jalkautumista. Mä toivoisin, että näin olisi, että ne erityispalvelut ei jäisi sinne tavallaan omaan juttuun ja sitten ne lapset, perheet taas, kun me ei enää pystytä auttaa, niin sitten ne lähetetään johonkin. Ja tätä ainakin nyt tässä meidän hankkeessa on yritetty tehdä. Ottakaa. Mä näytän teille, nyt mennään vähän takaspäin. Eli tässä on Iloa vanhemmuuteen -hankkeen tavoitteet. Näyttää varmaan aika tutuilta, vai mitä, jos mietitään nyt tätä LAPE-kärkihanketta. Eli meidän hankesuunnitelmassa on kirjattuna, että perheet kohdataan nykyistä kokonaisvaltaisemmin arjessa. Ja arjen palveluissa he saavat tukea ja kannustusta arjen haasteisiin. Eli siellä heidän omassa kotitoimintasysteemissään. Toinen tavoite, että perheet saavat nopeasti apua ongelmatilanteissa. Ja kolmas liittyy sitten tähän johtamiseen. Johtaminen perustuu yhteisiin arvoihin, perheiden osallisuuteen ja arviointiin. Eikö aika lähellä LAPE-ohjelman tavoitteita? No, meillä on vain 1,5 vuotta ollut aikaa, 466 000, ja heti todettiin hankkeen alussa, että ehkä me ei kuitenkaan saada näitä ihan niin kuin valmiiksi tänä aikana, mutta jotain voidaan panna alulle, ja toivottavasti niin, että se alkaa kantaa hedelmää. Ja tässä näette sitten, että mitä ja miten. Jokaisessa kunnassa ja kuntien välillä on alusta lähtien toimittu moniammatillisesti. Se, mikä minua on mietityttänyt tässä, että me puhutaan moniammatillisuudesta, mutta itse asiassa me ollaan hyvin saman alan. Me kaikki työskennellään perheiden kanssa niin, että siellä on siis sosiaalipuolelta, siellä on terveyspuolelta, siellä on sivistystoimen puolelta. Meidän hankkeessa ei ole näkynyt, ja myös järjestöpuolelta. Meidän hankkeessa ei ole kuitenkaan näkynyt esimerkiksi kaupunkisuunnittelua tai niin kuin teknisen puolen ihmisiä, jota mä pitäisin vielä enemmän moniammatillisena, että kun otetaan niin sellaisiakin tahoja, mitä me ei niin kuin ehkä mielletä, niin mukaan. Tavoitteena kärjessä on ollut, että entistä nopeammin saatava ja oikea-aikaisempi tuki lapsiperheille. Mitä me on sitten tehty, niin me on kehitetty näitä PTA-lomakkeita, palvelutarpeen arviointilomakkeita. Me ollaan törmätty siihen, että erilaiset lait määrittelee, kuka saa tehdä ja mitä. Ja niistä näissä monissa työryhmissä nyt, mitä tässä hankkeessa on, niin on käyty aika kiivastakin keskustelua välillä. Yhdessä työryhmässä päädyttiin sitten siihen, että ei me sitä ruveta minä palvelutarpeen arviointilomakkeena kutsumaan, että se on paras tapa aloittaa lomake. Eli silloin kun tulee se huoli, niin se lomake, sen saa ottaa kuka vaan työntekijä, joka kohtaa perheen, ja se lähtee täyttämään. Ja sitten kun tullaan siihen kohtaan, että tarvitaan esimerkiksi sitä sosiaalityöntekijän allekirjoitusta, niin sitten toimitaan siinä kohti. Mutta siinä kohti, kun parasta pääloittaa lomake tulee perheen ja työntekijän kohdalle, niin siinä kohti ei puhuta välttämättä vielä esimerkiksi lastensuojelun asiakkuudesta, vaan siitä, että mikä se huoli on ja miten tässä lähdetään eteenpäin. No sitten on pyydä apua -verkkopalvelu. Tätä on jo monessa kunnassa, ja niin on nyt sitten tämän hankkeen myötä lisääntynyt. Eli tämä on se, mistä puhuit, että se on 24 saatavilla oleva, ei ole enää kiinni siitä, että oho, soittoaika just 5 minuuttia sitten meni, en taaskaan muistanut, vaan sinne voi kuka vaan oikeastaan laittaa sen avunpyynnön aiheen, ja kunnasta riippuen 1-3 vuorokaudessa niin pyritään vastaamaan. Kokemus tästä nyt, mitä mä oon saanut, niin kokemus on se, että noin 1-3 pyyntöä viikossa. 3 on jo tosi paljon itse asiassa, mutta nyt sitten niiden perusteella, mitä itse on saanut seurata ja joihin on voinut jopa olla vastaamassakin, niin kyllä ne niin kuin kiinnittyy 4 teemaan.
Ne kiinnittyy siihen, että vanhemmat pyytävät apua. Esimerkiksi silloin, kun on pieniä lapsia, niin he haluaisivat saada nukkua, he haluaisivat saada omaa aikaa jonkin verran. He kaipaisivat kotiin vietävää perhetyötä sellaisena kepeämpänä. Ei niin, että sinne menee joku työntekijä arvioimaan, vaan ihan oikeasti sellaista, että he saisivat niin kuin aikaa siihen omaan olemiseensa. Sitten he toivovat myös lasten kasvatuksellisia ohjeita. No sitten yksi ryhmä on nämä teini-ikäiset, jotka alkaa kolistelemaan rajoja ja vanhemmat on ihmeissään. Niin niihin tulee pyyntöjä, kun on päihdekokeiluja, on varastamista ja poliisien kanssa oltu, niin sieltä tulee. Ja sitten on parisuhdetuki sekä ennen sitä erotilannetta, että siinä kohti, kun ollaan jo päätetty erota ja pitäisi sovitella, että miten esimerkiksi lastenhoito, niin näihin ne kiinnittyy. No sitten mitä on myös tehty, on ryhmäkohtaiset toimet, ja niitä on lisätty aika paljon. Eli vanhempainryhmiä ja lastenryhmiä, ja mikä erityisesti mua ilahduttaa, niin sellaisessakin toimintamalleissa, missä esimerkiksi niin kun jos puhutaan Ihmeelliset vuodet -ohjelmasta, ehkä joku tietää, niin sehän on kiinnittynyt pitkältikin siihen, että ne on niin kuin vanhemmille ne ryhmät. Mutta nyt tuolla on ollut sit kentällä kokeiluja, että samanaikaisesti on yhtä aikaa lastenryhmä. Ja vähän ehkä kuntoutuksellisestikin ajateltuna. Ja se on todettu hyväksi. Ei vaan se, että me tarjotaan vanhemmille, vaan koska useimmiten vanhemmat tulee ryhmään, koska niillä on ehkä joku tarve suhteessa niiden lapsiin. Niin on hyvä, että ne lapsetkin on siinä mukana. No sitten mitä on tehty? On pyritty lisäämään työntekijöiden vuorovaikutustaitoja, kohtaamistaitoja, ICDP-ryhmää ja kannustavan vuorovaikutuksen koulutusta, myönteisen vuorovaikutuksen koulutusta. Joo, no tämä onkin sitten viimeinen. Niin, sitten kun mä mietin, että no miten mahdollistaa helppo pääsy palveluihin taas, niin kuin tavallaan kiersin kehän ympäri, niin kun mä tykkään rautalankamalleista, niin mä ajattelin, että meidän hankkeessa on niin hirveän monenlaista toimintaa, että siihen menisi useampi päivä, jos mä alkaisin niin kuin kaikkia niitä, mitä tekemällä. Niin mä ajattelin, että oikeastaan tämmöinen nelikenttä on ihan hyvä. Että on asiakastyö, johtotyö. Ja mä en nyt osannut kääntää noita niin kuin nuolia toisinpäin, mutta tavallaan, että ne kulkee, niin kuin, että siinä ei ole vaan niin kuin yhteen suuntaan, vaan molempiin suuntiin. Sitten on toisaalta on se käytäntö ja sitten on rakenteet. Ja ehkä mitään näistä ei voida jättää pois. Et näiden kaikkien tulee olla tavallaan osallisina silloin, kun jos meidän teesi tai missio on se, että palveluihin pitää päästä helposti. Niin joka kohdassa näissä tulisi miettiä, mitä se tarkoittaa ja miten se toteutetaan. Miten palvelujen tuottamisessa johto ja rakenteet tukevat käytäntö- ja asiakastyötä? Toisaalta, mitä tekemällä? Mä ajattelisin, että siellä käytännössä ennen kaikkea se tekeminen. Totta kai on myös se, että miten se työntekijä ajattelee työotteen muutos. Mutta mitä tekemällä työntekijä tukee perheitä, lapsia käytännössä? Koska se kohtaaminenkin on tekemistä. Ja sitten mä viimeiseksi mietin, että okei, että nyt kun Lape lähtee ja sitten puhutaan lähipalveluista ja miten ne nyt, niin mä mietin, että se ei ainakaan helpota palveluun pääsyä, jos ei se palvelu ole siinä lähellä. Et jotenkin sekin, että mikä me sitten koetaan lähipalveluksi. Mehän voidaan tietysti, ja poliitikot voi puhua, että se on lähipalvelua, kun se on maakunta-alueella. Mutta itse jos olisin tällä hetkellä, en ole enää, mutta kun olin pienten lasten äiti, niin kyllä se oli ihan kilometreissä mitattavissa, mikä sitä lähipalvelua minun näkökulmasta oli. Varsinkin, jos ei ollut kulkuneuvoja käytettävissä. Kiitoksia.